Moikka! Mä oon Nina Stylebookista ja mä näytän nyt teille, miten tehdään Stylebook-ammattilaisprofiili. Ensin mennään osoitteeseen www.stylebook.fi. Ja jos sä oot tosiaan kauneuden ammattilainen, niin sun kannattaa tehdä tekijäprofiili. Ja se klikkaus löytyy tuolta oikeasta yläkulmasta. Sitten tulee tällainen luo tekijäprofiili kohta, josta voi valita profiilin Helsinki, Lontoo tai New York. Ja tähän kannattaa nyt tutustua sitten tarkkaan, että minkä profiilin haluaa. Helsinki ja Lontoo on tarkoitettu henkilökohtaisiksi profiileiksi ja New York on tarkoitettu, jos haluaa tehdä liikekohtaisen profiilin vaikka omalle kampaamolle tai kauneushoitolalle. Me tehdään nyt Helsinki-profiilia ja uutta käyttäjää. Ja ensin täytetään käyttäjätilitiedot. Nämä ei ole semmoisia julkisia tietoja, vaan nämä on ihan sua varten ja meitä varten, että me saadaan sut sitten kiinni tarvittaessa. Sinne täytetään nimi, puhelinnumero ja sähköpostiosoite. Sitten keksitään nerokas salasana, joka tulee kyllä vahvistuksena sitten sinne ilmoitettuun sähköpostiosoitteeseen, että jos sen sattuu unohtamaan heti, niin sieltä se löytyy. Sitten voi vielä tarkistaa profiilin tason, että oli valittua se oikea. Ja sitten mennään täyttämään profiilin julkisia tietoja. Sinne Helsinki- ja Lontoo-profiiliin kirjoitetaan ihan oma etunimi ja sukunimi, jotta sitten on helpompi löytää just sut sieltä meidän palvelusta. Laitetaan paikkakunta ja sitten kirjoitetaan vielä osoite. Ja jos ei ole liikeosoitetta, niin täytyy ainakin painaa kirjoittaa kaupunki ja painaa, että aseta kartalle, niin sitten toi meidän haku löytää sut sieltä Stylebookin profiilien joukosta. Karttakohdalla ei oikeastaan tarvitse tehdä tässä kohtaa mitään, mutta sitten on tämä ikkuna, jossa lukee, että kuvaus. Ja siihen kannattaa nyt sitten miettiä joku naseva sellainen oman näköinen teksti siitä omasta osaamisesta. Eli kirjoittaa siihen, että mistä jutuista on erityisen kiinnostunut, vaikka haluaako nimenomaan tehdä paljon raidoituksia tai karvanpoistoja, ja missä on erityisen hyvä. Niin sitten tällä tekstin avulla voi ikään kuin profiloida sitten sitä omaa ammattiosaamista. Ja tässä on aika reilu merkkimäärä, että siihen sitten vaan runoilemaan, mutta kannattaa kirjoittaa sellainen napakka, selkeä teksti ja sellaista omaa kieltä niin, että asiakkaat tunnistaa, että tämä on se mun tyyppi. Sitten seuraavaksi mennään sitten eteenpäin. Mä innostuin tässä nyt kirjoittelemaan kauhean pitkään. Mutta sitten tulee kohta aika ja siihen kirjoitetaan sitten aukioloajat, eli minkä aikojen välillä sut tavoittaa. Ja siihen voi laittaa numeroita ja kirjoittaa sitten päivät. Sitten puhelinnumero, josta tavoittaa. Eli tämä on se julkinen puhelinnumero. Samoin sähköposti on julkinen. Ja sitten nettisivu, jos sulla on oma nettisivu, niin sen linkin voi laittaa tähän näin. Sitten pyydetään työpaikka. Ja jos on freelanceri, voi laittaa freelanceri. Jos on opiskelija, voi laittaa opiskelija. Mutta siihen pitää jotain kuitenkin kirjoittaa. Sähköinen ajanvaraus, jos löytyy, niin siihen voi laittaa linkin tuohon. Ja sitten valitaan ne kategoriat, eli mihin ammattiluokkaan kuuluu ja mihin on sitten erikoistunut. Ja jos täältä ei löydy niitä omia juttuja, niin voi laittaa meille sitten palautetta, niin lisäillään sinne kategorioita sen mukaan. Sitten tuotemerkit, eli mitä siellä omassa työssä päivittäin käyttää tai mitä myy, niin siihen voi listata, muistakaa laittaa pilkku ja välilyönti. Ja tähän Helsinki-profiiliin kuuluu nyt vain yksi kuva ja se on se oma profiilikuva. Ja sen pitää olla alle 2 megatavua, jotta se pääsee tänne meidän Stylebookiin. Esimerkiksi tuollainen Facebook-profiilikuva on aika hyvä, koska se tulee sopivan pienenä. Sitten klikkailtiin sieltä, että esikatsele profiilia ja sitten esikatsellaan sitä ja katsotaan, että kartta on oikealla kohdalla ja kaikki numerot ja nimet ja osoitteet ja muut on oikein ja tästä voi sitten vielä palata muokkaamaan, jos haluaa tai sitten jos näyttää, että hyvä tuli, niin sitten julkaistaan. Ja jes, nyt on profiilin lisäys onnistunut ja tuosta pääsee sitten vielä katsomaan niitä omia tietoja, kun klikkaa noin. Ja
siellä se oma profiili sitten on. Tässä kohtaa se on sitten julkinen, mutta sitä pääsee aina muokkaamaan. Tuossakin lukee, että muokkaa, niin sitä voi aina sitten muutella sen mukaan, kun tuntuu hyvältä. Ja tässä on tämä tärkeä kohta, eli lisää arvostelu. Älkää itseänne arvostelko, mutta muistakaa pyytää niitä omia asiakkaita kirjoittamaan teistä suosituksia ja voitte myös suositella muita ammattilaisia. Sitten tätä omaa profiilia voi tosiaan jakaa sosiaalisen median kanavoissa, Facebookissa tai missä vaan, kopioimalla sen osoitteen tuolta selaimesta tai sitten noilla suorilla näppäimillä, mitkä löytyy tuosta kuvan vierestä. No niin, sitten kun profiili on valmis, niin muista kertoa siitä sun asiakkaille ja pyytää niitä suosituksia. Ja voit myös itse suositella muita kauneudentekijöitä. Moikka!